Mun mutsis on tulossa kotiin ja... Älä huoli, Pertti. Mulla on kuule ässä hihassa. Kato. Moro, mutsi. Mitäs teillä on päivä? Mitä tässä vaan? Iso Veikko, sä oot todella pahassa pulassa. Jakso ehti just sopivasti loppua. Kauan et jo tulla jähmettyneenä. No se on tossa huomiseen. Mistä sä tiedät? Kato Vertti, salkkarit jatkuu silloin. Meillä on nyt kaksi vaihtoehtoa. Joko me siivotaan nytten, tai... Saks mä etis vielä sun karkit? Okei. Okay. Jeeeeee! Se oli mitään vajaa. Eikä meitä haukka viinerit välillä. Älä heitä niitä. Älä oikeesti. Vertti, älä oikeesti. No niin, lopettaa.